No niin, otetaan se paljon pidetty räkiesittelyvideo. Et oo kysynyt kukaan. Tehdään semmonen silti. Sitten kun lähdetään, meillä täällä on Behringeri X32, mihin tullaan kaikille meidän soittimilla tuonne takapuolelle XR-pöyhällä sisään. Ja siitä sitten sitä lähetetään tuonne meidän tietokoneeseen semmoisen live-professorin softa audio interfacing kautta, josta tulee vähän semmosia miksausjuttuja sinne ja niin edespäin pois. Sitten meillä tuossa koneella tuolla näytöllä näkyy tuo Reaperi, mistä tulee click track, että kestetään ajassa ja vähän myöskin välillä backingi, että on niinku soitto on niinku viimeisen päälle tiukkaa. Ja sitten meillä on myöskin tuossa vaihtoehtona, jos tarvitaan miksellä vähän niin X32 tuo edittisofta, niin siitä voidaan vähän liukuja ja säädellä. Ja sitten siitä seuraavana löytyy Focusrite Scarletti audio interface, olisikohan ollut 18 ei 20. Erittäin hyvä peli. Sitten siitä alapuolelta lähtee tää meidän melkeinpä tärkeä osa tästä laatikosta, eli nämä meidän in-ear-lähettimet, mistä sitten saadaan näihin meidän bodypäkeihin niin kuulumaan meille in-ear-miksi, että sitten kuullaan hyvin mitä soitellaan. Ja nää on mitäs nää on? Nää on LD Systems MEI 100G2, että näihin varmaan ehkä tehdään upgradeja tässä lähiaikoina. Sitten siinä alapuolella sitten löytyy niinku tän koko raki sydän tältä oikeastaan. Täällä on meillä itse rakennettu tietokone tämmöiseen 2 unitin räkkilaatikkoon, mikä pyörittää sitten tätä koko settiä, kaikkea miksausta ja click trackia ja muita. Ja tässä on Intel Core i9 12900 muistaakseni, että kyllä siinä tehoa pitäisi löytyä ja sitten siellä on kaikkea tarpeellista selää tuolla siitä ei sen enempää. Ja eiköhän jatketa ensi kerralla.